Oli. All units. I'm in chase of my own car on foot. There are two officers held hostage by unarmed man inside the vehicle. Requesting immediate backup. Location and direction. I'm not really sure where the fuck I am. I'm between Aegis and Kavala. I'm still kinda don't have the time to look at the map because the car is driving away with 3 wheels. Please. But gonna need help because I can't really catch it with my legs. I have no idea how the random guy we pulled over got into the driver's seat. The car was supposed to be locked. The madman. But yeah, he has only 3 wheels, so should be kinda easy to catch if someone is in possession of a vehicle. Hinnatonta. Dr. Barnabas and Jay, could you stop him in the U-turn at least? And Michael, yeah, that guy did by mistake. He wanted to be jailed earlier on, but Okay. yeah. Please. We are in the car. Help us. Yeah, stop my car, please. Tää on niin heveri, what the fuck, jät. En ymmärrä miten se avasi tänne oveen vittu. En mäkään No se tiedä. on hyvä kysymys, miten vittu se meni sinne. Mä muista lukitsin sen, kun mä tulin pois sit. Se kuuluu vaan piipäätä ja sit yhtäkkiä se oli kyydissä. I wish if I have gun. Vitubbis. En mä vittu tiedä. Ihan vittu mainio. Fucking kanssa. Juus, kestääks sulle kauan? Ei tosiaan kauan. Mä hetken pistänyt liikkuu, kun mua nauratti ja mä keskityin enemmän kirjoittamiseen. Thank you for the assistance with the stolen vehicle. Greatly appreciated. Onks se nyt Vanteri ees? Mistä Vantet oikein edistää oikein niinku? Ei sillä näköjään. Ei kai siinä mitään. Poliiseja painaa pillippailla ohita. I give you 1 million. Pitäisikö laittaa tikettiä vai? No se pitää olla linna. Varasti minun vehikille. Se oli saamassa joku tonnin tiketti. Jättikö se... Ja vittu kun minä en käsitä, Mä laita se auto. minä en mun mielestä lyön sitä paskaa lukkoon. Rattiin. Tai siis löin sen lukkoon tarkoitan. Se mielestä se auto oli lukossa ja kaikki ja yhtäkkiä se äijä vaan hyppäsi sen kuskiin se lähti painaa. Sehän kysyikin, että voiko tän auton joku niinku undokkaa. Joo. Sitten se yhtäkkiä hyppäsi sen kuskina ja lähti menee. Sillä niinku what? Pääsitkö sä pois sieltä? Pitäis meidän tulla hakemaan sitä? Joo, mä tässä ihan tein. Eikä nyt se tekee tätä peruspaskaa, että se hyppää ulos heti kun se laittaa sisään. Ei se voi hyvätä sitä ulos. Jos se on auki, niin se voi vaan hyppää ulos. Kun pitäisi itse lähteä sisään ja lukita ovi ennen kuin se hyppää ulos. Joka on ihan vitun. No. Tosin mä en tiedä ottaako sekään, kun se riittää, että se on kyydissä, niin se voi annokkaa. Mä kannan tätä vankilaa juttu nähdä. Ei lyödä sitä autoa vielä lisää vaan. Onks ne autossa kaikki renkaat jo tässä kohtaa? Oho. Tää on tää punainen hatchback, eiks Blue Wanted? Ei tää oo hatchback, tää on SUV. Shut the fuck up, you son of a bitch. Fuck motherfucker.
Ei kato. Ei So vittu. stay in the vehicle, I'm sir. not fucking moving from here. Yes, you are. No. No. Yes. I need my fucking lawyer. Who is your lawyer then, mate? Who's your Tuo on lawyer? niin vittu myöhässä toi lukitseminen vittu. Eipä se lakaata sitten Release me jossain. for fuck's sake. No, sir, I will not. You try to have fun with my car. That's not allowed. You fucked the What the fuck? You missed it. Ei, että mä kuljetan kyllä ihan minkä siitä kyllä. No mä sanoin, että vittu se pitää kantaa sinne se. Alright, I'm gonna carry you with my own strong arms, mate. Seriously. Ajaa Akiokseen. Yes, my Russian friend, yes. One. Are you from Russia, by the way? Yokavi. Are you from Russia? Are you? I'm from Shame, Finland. man. Shame on you. Se oli Houdini. What? I'm not from Russia. I Oli kyllä thank kahden God I kuningas, am not vittu. from Pääsi Russia. lukitusta But, autosta. where were you from? I didn't hear you. From Pääsi hell. lukittuun autoon sisään. I see. Mikä Gang kotteli jossain tossa? 127 in his way to Helikopteri. Agios. Toi on se sama kopteri muuten toi. But man, you really shouldn't try Ei to se steal my car for a Mene, fucking mene. Mennään $1,000 aamulla, ticket. Why you Koko. fucking No se shoot autosta vittu. the Ovi auki. Vittu ei se Why I shot the wheel? You were trying to drive away with my car, mate. That was I not gonna asked you happen. Enpäs to ite unlock sun the kostella. car and you unlock Okei, it. okei, vittu. I asked you gently to Voiko se unlock muka your pulauttaa car sen sieltä and vai? you unlock it. I didn't fucking unlock it, mate. I have no idea who did that, Et but sä näki siitä. I'll give you Missä 1 on Soreni? you can give me 1 million, but it's not gonna change anything, mate. Mä tuun. Holy shit. You are rough. Fuck. But what the fuck, man? Really? Is I this was your? going- Is just your I was buddy here? going to meet DB. I was making a legal job, man. Yeah, but at what point did you decide to jump in a cop car and try to drive away? No, mä sain sen Nää pitää I autoa was Laki looking yli. cars. Täällä joku jätkä hillu. That was the part where you fucked up, mate. Give me a ticket, man. I need please. assistance. No. I was about to give you a ticket and then you jumped in my car and tried to drive away, man. Come on, man. I'm sorry. I know you are, but... Oh my god. Can't let you go with No, that I shit. wasn't. Nathan, eikö se oo Wander? Kato äkkiä lista. On. I'll never Ei, be kun se on sorry. se, se jätkä, Se on joka se istuu sama se- jätkä, niin. kyllä. Jos sillä on yksi, kattokaa mitä se wanted. Jos se on yksi ihmisen päällä ajo, niin sit se on ok. Fuck! Ketähän nää muut, jotka juoksee täällä pakoon? What is it, Mark? What do you want? I'm kinda in the middle of escorting a prisoner, so I'm not gonna stop, but you can run along with me and talk with me, mate. Jesus, you are the fucking one who raped me. You are the fucking one who raped me. Onks mä impoodat ton I vehkeen, jos se remember pyytää you, niin? son of a bitch. You killed me. Mark, Se on vähän niinku there vittu is pääsee ajettua. only hospital in the city of Kavala, Korjata so vai- there is vai not a green hospital here. You can get the medicates from the general Varmaan stores. korjata They periaatteessa. restore you up to 75 HP. Mä tuon sen Juuson auto. Please give me a Juus, ticket. korjataan vai vittu I have heterus? family to feed. Juuso! Mitä? Please, man. Impaudanko vai het korjaanko mä tän auton? Onko se auto, mäläsikö se johonkin kiveen? Ei, kun tää Nathan pyytää mua I heittää sen can't vittu mäkeen. fucking Could you please enhance impound? my- No Korjaanko mä siipiin voin? No sano jos se tarvii sen, jos se haluu sen, niin kyllä se voi korjatakin, mutta... Like Daisy. Jos sulla on korjauskit, se voi Tulkaa. korjata, mutta jos sä haluat se impoundataan, niin se Fucking vaan se impoundatakin, et ei se mitään väliä. You really must start looking for real job, for fuck's sake. Kuuluu se Yeah, man, let's just carry on. Fucking 50 civilian, for fuck's sake. Fuck. Hello Nathan, carry on. Hello. Hello, Nathan. Fuck you, Nathan. Mikä sua Okay. seuraa joku vittu sun lähellä? Seriously? Give me a ticket, man.
did he do? I'm sorry, mate, but I'm gonna really have to arrest you for stealing my car, Trying mate. to kidnap some officers, and he stole a car. Okay. Have a pleasant stay. The government facilities are in your full use, mate. There is a training yard and every possible facilities that you will will need. fall. There is a corner that you can will shit fall. in, I didn't... and there is a different corner that you can eat in. It should be enough. What the fuck? What the fuck? But Give me a please enjoy. Have a pleasant 10 1,000. minutes, mate. ticket. Fuck you all. I will fucking kill you. I will fucking bandit all fucking cops. Impaudako tää tätä vehikleen enää vittu? Mulla ei enää sitä vitun paskaa tossa yläpuolella. We just stopped him for driving a quad bike that was kinda half broken on the wrong side of the road. And when we were... Mitä? I was about to give him a Nyt sä ticket for, impaudako vehikleen. you know, breaking the traffic rules. Multa hävisi se Then he valta- jumps in my car somehow and tried to drive away with two cops inside it. Mä impaudoisin kanssa täyttä. Didn't work out too well, but yeah. Nyt se imponoista. Tää on damageista. Mistä vitusta? Näköjään nimettiin päin. Never forget. 9/11, never forget. Tätä jätkää kyllä. Nyt kun koko matka se jutteli, mulla oli jotain sekavia saat. Ja sä että ok. Onks tää mun auto tässä mun nämäisi? Joo. Eihän oo. Ei kuinkas. Se vaan aukesi ihan vitun myöhässä. Jep, alkaa ehdotusta. Sulla on Herran jostain- jumala, tää on elästä impo. Mitä vittu? Joo, sitten kun se vie servu lagaa, niin se on vielä hitaampaa. Ei kuvaa. Jusu! Jusu! Sitä on kysymysmerkki. Lähetän sille kysymykset, will you? And it seems it's failed or something. Sorry man, can't inbound it. Server is really laggy. Kato riperäisyyttä. Sam is trying to repair it. Mä en pysty inboundaa, vittu lakas ulos saatana ennemmin kuin inboundas. Toivottavasti toi jätkä ton mun repulle, joka juoksee tossa. Ei varmaan. Mä häiritsee kun on lähellä mun. Tätä jahdetaan.